matkan rannoille Laatokan. On siitä aikaa, kun pojat otti hatkan ja jätti ryssälle Karjalan. Niin meni kaikki, mitä kertoisi siitä, on homma hyvällä mallilla. Nyt Karjalan niityillä mennään safarorallia. Kun eikä pani Tatjana Sortavalan salolla, teki meidän mieli pierasta ja Eikan vierasta. Kun eikä pani Tatjana Sortavalan salolla, teki meidän mieli pierasta ja Eikan vierasta. Työläisen paratiisissa pidetään saloilla seuroja. Kansainvälinen on tunnelma, kun vain riittää euroja. Painoi Suomen Eikka pohjaan asti ja teki sankarityöt. On maineteot jälleen huudossa, kun koittaa Sortavalan syntiset yöt. Kun Eikka pani Tatjana Sortavalan salolla, teki meidän mieli pierasta ja Eikan vierasta. Kun Eikka pani Tatjana Sortavalan salolla, teki meidän mieli pierasta ja Eikan vierasta. Matka taittui ja juttu luisti, meidän Eikka remusi ja nai. Meni äijältä hetkeksi muisti, kun kuha vuorella römpsää sai. Oli tunnelma lämmin ja aito, myös nussittiin takapenkillään. Ja isiltä opittu taito testahti hurmekentillä. Kun Eikka pani Tatjana Sortavalan salolla, teki meidän mieli pierasta ja Eikan vierasta. Kun Eikka pani Tatjana Sortavalan salolla, teki meidän mieli pierasta ja Eikan vierasta.